Heipä hei, se on Anonyymi Pelaaja tässä terve. Ja tänään meidän videon aiheena on sellainen sovellus kuin Lukipatcher. Sovellus siis on Androidille suunnattu sovellus, jolla on mahdollista kräkätä pelejä APK-tiedostoiksi. Ja nyt mä näytän esimerkin, miten tällä pelillä pystyy häkkäämään vaikka rahaa. Ja joo, elikkä menette Googleen, kirjoitatte sinne Lukipatcher. Ja painatte lukipatcher.en.uptown.com. Ja painatte vaan download tuosta noin. Ja minähän tätä nyt lataa, koska minä olen tämän kerran jo ladannut ja minulla on huono netti. Niin näytän sen täältä. Seuraavaksi kun sovellus on ladannut, menette tiedostoihin, etitte sieltä lataus kautta downloads kautta sovellukset, ihan millä nimellä nyt onkaan. Ja sieltä löytyy Lukipatcher. Ja asentakaa se sovellus, jos teillä on se tuntematon, että ei sallita tuntematon lähteitä, niin laittakaa se pois. Ja avatkaa. Ja tässä vaiheessa kehotan teitä seuraamaan tarkkaan. Elikkä minä nyt käytän tätä esimerkkiä Wheelie-paikkiin. Ja painatte tästä tai sitten appsin kohdalta. Ja jos haluatte esim. In-app-ostamisen eikä appin ostamisen ilmoitteeksi, niin siellä pitää lukea In-app-ostaminen löytynyt. Ja sen kun painatte nytten, kun olette tässä kohti, niin painatkaa avaa paikkausvalikko. Ja sitten painatte tästä luomuokattu APK. Ja sen jälkeen painatte APK on rakennettu uudelleen in-app ja LVL-emulaation painatte siitä. Sen jälkeen painatte vaan rakennussovellisuudestaan. Ja nytten tässä pyörii vaan ainoastaan tällainen odota signaali, niin laitetaanpas tauko siksi ajaksi. Elikkä nytten kun se on suoritettu, niin tähän pitäisi tulla tällainen kuin paikkaustulokset. Ja painatkaa mene tiedostoon. Ja tässä vaiheessa mä sanon vielä, että tämä applikaatio toimii melkein jokaisen peliin, mutta tämä ei toimi esisalatteisiin peliin, missä pitää olla melkein aina online. Esimerkiksi Pokemon Go'ssa, Kasipalvelupoolissa, mitä ei pysty pelaamaan offline-tilalla, niin niitä pelejä ei pysty täällä häkkäämään. Mutta jos on sellainen peli, jota pystyy käyttämään offlineina, kuten onlinena, niin siihen pelin tai pelin applikaation kyllä toimii. Eli nyt painatte tästä kuvakkeesta tästä ja painatte poista asennus ja asenna. Sen jälkeen poistakaa tosta ja asentakaa uudelleen. Niin tässä vaiheessa se asentaa sitä APK-tiedostoa tähän sinun puhelimeesi. Ja nytten vaan voitte avata ja nauttia kräkistänne. Mä nyt näytän tässä, että miten tää häkki toimii. Näytän nyt, että miten nämä toimii. Joo. Ja exit. Ja täällä yritätte etsiä slatteen kohdan, mistä saa esim. Rahaa ostettua tähän peliin. Täällä se on tuolla buy. Ja vaikka tää 12 miljoonaa. Ja joskus tallenna ostos palautettavaksi tai lähetä rot. Mä painan yleensä molemmat. Mutta tässä tapauksessa se on vain jompikumpi. Lähetä vastaus sovellukselle allekirjoittamatta. Joo, eli tässä se oli, että tallenna ostos palautettavaksi. Niin se toimii. Ja nyt täältä vaan voi ostaa melkein mitä nyt ikinä haluukaan. Vaikka nyt ostoskart. Mutta joo, sellainen video tällä kertaa. Nähdään ensi videossa.